jääkö se numero sinisen numeroon? Aurinko pitää päästä. Terve. Hei. Sillä. Jalakki silleen vähän se. Thank you.
Il resto si non si può ricordare. Muutakin kapeliikasta. Kappaleen.
Liikkuuko sillä joku liika aikaisin vai miksi tuo meni uusiksi? Yeah.
Semmoinen, että se on semmoinen. Joo,
Joo. Thank you.
Kiitos!
Tuosta. Oho. Tämä on kuin pieni kosketus. Tämä on kuin rintalautti.
Tää viikko ensin. Anteeksi, mä jos sulla on paraksissa, että mulla käy menee tupakkoa tuon koulun. No niin, hyvä. Niin. Eikä Yeah.
Yes,
Yes!
viiva lopputi on noin. Ei! Ottakaa. Antava!
Otti sitä Kalle, että puhuttiin.
Yes.
Thank you.
mäkin varmaan. Sitä ei saa kaapaa. Thank you.
Ei perse. Hyvä kono! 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 H